Näin. Isopäni tässä moro taas. Ensimmäinen vitun paska uutinen on toi. Tuli jalkaan pieni murtuma ja kaikkea tästä jännää paskaa ja pusentaan niin tosta jostain perseestä. Okei, 6 metrin kalliosta. No okei, 8 metrin kalliosta. Ja kaikkea jännää. Tää on tosi hauskaa. Tadaa! Noin. Mä oon ihan vitun tyhmä, kun mä teen tämän saatanan videon, mutta ei mitään. Niin, sit näytän tän. Vaikka onkin jalkajännispaperissa on 3000 palapeli, et haistakaa vaan vittu neekin. En tiedä rakennanko ikinä, mutta saahan yrittää. Ja, taas tästä tältä erää. Nähdään taas joskus.